Joo, tervetuloa taas. Vitsin vittu tiedä yhtään sitten vitu yhtä. Mutta että kristalli on vaarallinen. Ja että on pari skorpionia, mitä pitää tappaa. Vitun vittu. Tässä on tässä horsia. Nyt mä oon ollut täällä jo hetken. Jos mä tapaan tarpeeksi mun tässä horsia. Mä en tiedä miksi se on niin, mutta se on näköjään vain sorsista, missä saat lisäelämää. Ai vitsin vittolin vittu. No kiva. Mitä? Tuossa ei tuo... Wow. Mä tykkään enemmän näistä ämpisiä. Ne on niinku... Tää oli upea. Vähänkö epätulillista sen videossa? Wow. Tää tappaa tän. Vakaa! Hei, zombi! Kuole. Piip. Shit. Vittu! Tuo vittu ihmis... Tit! Minne meni? Et.
toi vitsi ihmissusi saa turpiin! Siellä! Terve! Shit, en voi tappaa. Mikä ihme ihmissusi tuo on, kun mä voin sitä tappaa? Hei. Pitäis niinku saada enemmän enkkoja. Oh shit, oliks tuolla siihen? Onks se ihmisessä nyt siellä? Mitä? Tuo kristalli oli ampumassa jotain salamoita. Hieno päivä on kyllä tänään. Ihmettä. You're hurting me, stop it! I can. You're dangerous.